Bye. Me tänne kaupungin kautta. Haluut sä vetää? Sitä kysy. Sitä kysy. Minä? En mä tiedä mitään hyvää. Vittu bensa lopus saatana. Viime vuonna mä aloitin vasta aktiivisesti. Joka toinen päivä uusi video. Oho. Ei joku puolen vuotta silleen. Keskellä täytyy oman peneula ostaa. Baa! Come on. What the fuck? Shrek. Tosa. Mitään teistä antaa meille haastattelua? Lähteekö Roope haastattelua? Ei. Haluttais vaan kysellä, että onko täällä kivaa olla mopo-nuori täällä Porissa. Kuka olet? Jari Dobond. Tossa tosiaan tämmösen puhelimen. Se on paljon. Ole hyvä. Yhdessä haastattelu. Mennään yhdessä haastatteluun. Meillä oli just joku haastattelu ja saatiin tätä räkkistä. Nyt me mennään kysymään milloin 190 Daytona tulee. Kyllä. Me ollut pitää olla se järkkäri ja se irrotettava mikki, mut... No onnistuu se GoProllakin. Hei, mä syön sun mikkis, kun... Me pitää saada Färkku kanssa. Mitä se on kamera? Roope esittää kysymyksiä. Ei tosiaan. Nyt kun sä oot tässä paikalla, niin on semmonen tärkeä kysymys, että millaisia mankia tulee se 190 Daytona? Mä en tiedä, kun mä en sitä tee. Mun täytyy tuottaa iso pettymys. Mä en oo vastuussa. Seuraavassa kun meet sinne, niin... Mutta mä tiedän, kuka siitä on vastuussa. Sanos. Häh? Oikeesti? Ei tuu Daytona. Miksei? Tässä on se, joka tekee sitä mankia. Hänelle pitää ne kaikki 190 Daytona kysymykset mennä. Mä en tiedä. Pitäisikö spämmät sähköpostiin? Koko poppo. Tampereen motosportin pihalla vaan mennä huutamaan. Mennään protestoimaan. Mennään. Lähetäkö heti? Joo. Mennään Tampereen vaikka. Mennään siinä kahdella. Protestoidaan 6 minuuttia ja sit mennään miettiin. Juu.
Se on hauska, kun kaikki tulee mulle kysyä, milloin siihen laitetaan se, milloin siihen tehdään tätä, milloin siihen tehdään tota. Mä en aluksi ollut edes tiennyt koko siitä Mobosportin mankista mitään. Mikä helvetin manki? Niin puhutaanko nyt jostain meidän ohjesarjakuvaus mankista vai mistä? Sitten mulle selvisi, että ai kun se on se Mobosportin TikTok-mankista. Mä ajattelin, että ei Eekman vissiin kuvaa sitä hommaa. Mä en mä tiedä, kuka siellä päättää, mitä siihen laitetaan, milloin sitä rakennetaan. Ja... Ai sä päätät mielivaltaista. Mikä ne asentaa? Ei jumalauta. Biggest expose ever. Jouluna ehkä saatiin vastaus. Niin. Mut ei saatu suoraa vastausta. Niin. Ei saatu suoraa vastausta. Saatiin vastaus, mutta ei suoraa vastausta. Mm. Kyllä se, joskus vielä. Keitit paskat kahvit. En keittänyt. Paitsi meillä oli huono lähtökohta, meillä oli paskaa kahvia valmiiksi. Ei paskasta kahvista saa hyvää kahvia tekemälläkään. Jaa, no se on sit semmonen. Vanha kahvi ei oo hyvä. Mä join tänään 2 tuntia vanhaa kahvia. Vanhaa, kuin vanhaa kahvia? Jaa, no se vanha kahvi on varmaan voi olla vähän paha. Et tota noin. Tota. Milloin sun vanhemmat ei oo taas kotona, niin me tullaan sen saunomaan? Aina viikonloppuisin käy aina mökiä, niin katsotaan. Viikonloppu saunaan. No mennään viikonloppuun kirjoja ja sen jälkeen mennään saunaan. Juu, kyllä tullut. Siis sun mitä? Kato nyt kameraa. Kato nyt kameraa. Niin, mitä? Ne et viikonloppuun päin. Ei varmaan. Sä ilmoitat. Juu, mä ilmoitan sulle. Snappaaks muija? Ei. Tota, mitä menee? Kato nyt kameraa. Oi. Niin mitä sulla menee? Jumalauta. Voi vittu. Ei siellä enempää oo. Ei siellä oo enempää. Mut ei siellä oo enempää. Tonne jälkeen ei oo enempää. Nyt siellä ei varmaan enempää. Nyt siellä ei oo enempää. Aja sisään! Vittu! Teet sä videon lopetuksen? Joo. Teet sä ketään vetää bokserit alas? Jää niillä. Se on hyvä videon lopetus. Vittu ei oikein näy tässä GoProlla. No niin siinä näkyy pum maailma loppu. Shout out. Nyt on mikä aterin. Kyllä pakko teettää jostain pub maailmanloppu. Vitu iso tarraili. Swingi. Joo. Osta ne swingi saa sillä, että siinä se suora pintaa. Ne on tulos jo. Pitäis tulla tänään. Noni. Niin. Panemi siinä. Sitä. Just sitä.